Tervetuloa Maakunnanliigan ensimmäiseen otteluun. Päästään katsomaan ensimmäisenä Pohjois-Suomi vastaan Päijät-Hämeen ottelua. Ja meillä on jo katsomassa 17 katsojaa. Yes. Mun puhelin huutaa nyt samoja. Elikkä, meillähän on siis Maakunnanliiga alkamassa ja tässä hetkonen. Mitenkäs nämä nyt ottelut alkaa? Meillä on siellä kentällä nyt yksi joukkue ja meillä on selostuskopissa tällä hetkellä ruuhkaa. Meillä on Inter C. Terve, terve. Lerde. No moi. Ja Snake on kuunteluoppilaana ja tarjoaa samalla kuvan meille. Täällä näin. Meillä on ainakin saatu tuo Päijät-Hämeen joukkue paikalle. Sitten odotellaan vielä Pohjois-Suomen joukkuetta. Kyseessähän on siis... Jatka vaan. Että kyseessähän on siis kolmen erän ottelu. Pelataan 3-5 minuuttista. Ja jokaisesta erää, tai ottelu, peli, mikähän... Pitäis nää varmaan nämä termit niin sopia etukäteen, mutta siis jokaisesta pelistä, jokaisesta erästä voittaa yhden pisteen ja jaossa on kokonaisuudessaan 3 pistettä. Kuten jotkut voi laskeekin. Kuupe jo kyseleekin chatissa, että kuka täällä pelaa Fokkia vastaan, ja siellähän on siis Pohjois-Suomen joukkue vastaan. Foggy. Elikkä Fokky on täällä Päijät-Hämeellä pelaamassa Arkis 27 ja Nonsensen kanssa. Joo, ja pientä draamaa tosiaan tuli. Joku joukkueeseen päässyt Urbaani Gamer joutui ilmeisesti vetääntymään ja Arkis tuli siihen tilalle. Jos löysin Arkis 27 juuri trackereista, niin on standardi Diamond 3, mutta en tiedä, onko sama henkilö. Ja siis tuolla Urbaani Gamerillähän kävi silleen, että pelikone, eli PlayStation 4, meni käyttökelvottomaksi ja ei pysty näin ollen olemaan mukana ainakaan ensimmäisen kierroksen ottelussa mukana. Ja ennakkoon Pohjois-Suomi on ehdoton suosikki, että siellä on GC-tä kenties koko joukko, ja ainakin Koski ja Nooppi on sitä tasoa, ja Poppishan voitti myös, ei siis Bobbish, vaan Poppis-niminen pelaaja voitti Kosken duelliturnauksessa, eli voi odottaa hänenkin olevan Grand Champi. Päijät-Hämeellä Foggy on selkeästi se ykköspelaaja, pitkä linja GC, Hawkki sitten on ehkä champion ykkönen, ja näyttää siltä, että Arkis on siis vähän heikompaa tasoa, joten vaikea ennakoida, että Pohjois-Suomi tämän häviäisi. Ihmeitä voi tapahtua, siellä on jo Päijät-Hämeen joukkue Askissa, ja sitten vielä odotellaan tuota Pohjois-Suomeen, siellä Noob ja Poppis ovat jo linjoilla, Koskee vielä odotellaan. Eivät ole kuitenkaan, siis ne ovat tuolla Discordin puolella linjoilla, mutta Rakettiliiga-serverille eivät ole vielä löytäneet. Semmoinen pieni välikommentti, että mikäkään mahtaa muuten olla servereiden henkilömäärän limitti, ettei se tule vastaan. Jos meitä tulee 10 yhteensä nyt sitten serverille. Hyvä kysymys muuten, että tässä pitää ruveta jo kohta potkimaan porukkaa pihalle, että selostuskoppi saa katsoa niinku. No eikö me Rakisolla ennenkin pelattu vastakkain näin striimeissä, niin jos molemmat jompaan kumpaan joukkueessa. Joo, kyllä sieltä varmaan huudellaan, jos servu rupeaa piiputtamaan, ettei mahdu kaikki pelaajat kyytiin. Joo, tuoltahan löytyy Nonsense myös servun puolelta, joten onko Nonsense subina tullut pelaamaankin? Joo, ainakin Redditin keskustelujen mukaan 8 olisi maksimimäärä, mitä voi serverillä olla, mutta siis tarkoittaako se sitten kentällä vai? Joo, mun mielestä serverille yhteensä pääsee enemmän kuin 8. Kentällähän se on maksimi, mutta mä en tiedä, onko se voi olla hyviä olla, että just toi 10 on se maksimi. Selvä, mutta mihin joukkueeseen kuuluu Nonsense?
No on se, se on siis Päijät-Hämeen joukkueessa. Hän on siis nyt varapelaajana Päijät-Hämeen joukkueessa ja siellä on... Eli onko Hawk kehissä myös? Koska Hawk on ollut alun perin kolmospelaaja ja Vara on ollut Arkkis. Joo, siellä on näköjään luultavasti ollut, että Haakkia ei ole saatu kiinni ollenkaan. Eli on se, se on varapelaaja ja saman tien kehii. Nyt vaikuttaa siellä... Foggylle kireitä valjaita. Joo, siellä on niinku Foggylle kaksi varapelaajaa. Ja... Varaluistinten varaluistimet laitettiin jalkoja. Mulla ainakin toi serveri huutaa koko ajan latency variationia. Se jos pomppii työpöydällä, niin se tekee sitä. Se on joku pari patchia sitten tullut ominaisuus. Oh, loistavaa. Ahaa, siellä on chatissa ainakin jo Wurpmeister vilkuttelemassa 3XPM:n lippuja. Hoju lähti samalle linjalle mukaan ja täällä on näköjään Rakettiliiga-liiga hyvin edustettuna. Leerihan on siis Rakettiliiga-liigan perustajia. Kyllä, ja monta kautta putkeen jo ollut myöskin karsiutunut jo ennen playoffeja pois, eli erittäin kova pelimies. Entinen suuruus. Enää vaan fyysisesti. Mulla on vieläkin olemassa se video siitä kutoskauden draftista, kun jätkä kilahtaa ihan kunnolla siellä. Joo, mulla on se vaan verkkokalvoihin palaneena, mutta ei joo, Koski taitaa olla vielä. Ei, Koski on saatu paikalle. He ovat siellä kaikki. Mun mielestä serverilistaa tuohon spectating olisi 7 pelaajaa tällä hetkellä, josta ne 10 pitäisi tulla selostajat mukaan luettuna, niin 3 puuttuu vielä. Joo, eli pojat on siis tuolla Discordissa paikalla, mutta eivät ole vielä Rakettiliigan servereille löytäneet. Joo. Pohjanmaa on siis tuolla Länsi-Suomen joukkueessa edustettuna. Lerden arkkivihollinen Poro jo kommentoikin, että ei, hän lähtee pois. Joo, nyt ei riistakamerat kiinni tässä vaiheessa. Aidat pystyy kentän laidoille. Tämä onneksi pelataan tämmöisessä häkissä tämä ottelu jo valmiiksi, tänne ei sitten mitään puolikesyys yrkkä eläimiä pääse vahingossa murtautumaan. Onko vielä metsästyslupia hommattu? Ensi kaudelle. Mitä täällä tapahtuu? Pohjois-Suomen joukkue kanava. Oh, siellä on Koski laittanut lataan pätsin, heräsin justiinsa. Koskella on ollut herätyskello vähän väärässä ajassa, että onko siellä mennyt AM ja PM sekaisin. Että... Näin siellä Pohjois-Suomessa enää pitkää aikaa aurinko noussut, niin se tiedä vuorokauden aikoja. Niin... No niin, eli sellaiset sitten, että... Se on se kääntöpuoli on... siinä, niillä on reenikausi pidempi kuin kesät on lyhyen, mutta sitten kello on puoli vuotta sekaisin, niin näin sinne. No niin, eli... Koski muuten tuli just korvanappitieto, että mies on menossa ensi kesäksi VR:lle töihin. Ihan oikeassa paikassa ollaan siis. Loistavaa. Siis meillä on tällainen tilanne, eli meillä on Pohjois-Suomen joukkue osittain ollut hereillä, että ei ole ainakaan mitään lämmittelyä saatu aikaiseksi Koskelle, että Päijäthän meillä on sitten jonkinlainen mahdollisuus tässä ottelussa. Fokky hiljaa siellä chatin puolella, että mitään luovutusvoittoa tehdä, tämä on vain tätä alkusäätöä, että... Se on niin helppo, jos vai siis tarkoittaako Fokki sitä, että haluaa luovuttaa tämän ottelun, kun ei jaksa odottaa 7 minuuttia pitempään? Niin, Pohjois-Suomelle voitto, vaikkei Koskela ole edes se peli ajan tasalla. Että... Kyllähän se pitää ymmärtää, että Pohjois-Suomessa siellähän voi helposti olla 150 kilsaa matkaa lähimmälle tietokoneelle, niin siinä kun lähtee hiukan bussista, niin se on paha tilanne. Täytyy vielä mainita se, että Rocket Leaguehän tuli tuossa tosiaan tasan tunti sitten päivitys, että... Katsotaan, kuinka pahasti meillä on servut solmussa. Jihu sanoi, että lämmittelin Koskea tuossa päivällä. Voin kertoa, että kaveri on aivan valmis, mutta se, että Jihu on ollut lämmittelemässä, niin ei kerro kyllä hirveästi tasosta. Niin, ei myöskään, että valmis mihin. Niin.
Se on selkäsauna tai otteluvoitto. No, ne vaihtoehdot tässä nyt. Vähän jopa huolestuttavaa, jos Koski on niinku sen matsin jälkeen joutunut menee nukkuun ja nukkunut pommiin, että onko niin jihuta vastaan. Siellä onkin pelattu tosissaan sitten. Mä menin sen mennä tuolla Facebookissa Rocket League Finland ryhmään vähän huutelematta olla livenä, mutta tää heittikin mut vahingossa rokotekriittiset sivustolle. Kohtalokas tipo. Huutele hei sinne, että jos ne tulis kattomaan. No, jos niille kelpaa vaihtoehto tiede, niin jos niille kelpaisi tämmönen vaihtoehto viihde myös. Mm. Ai. Paljonkohan Koskela vielä olla jäljellä? Että... Niin ei se ihan hirveen iso patchi kyllä ollut. Ei, se oli 1.9. No perkele, Lerde, että pitäisikö meidän sitä käydä yksi vastaan ikkaisen taas lämmittelemaan sinne? Eikö me olemme tässä turnauksessa kontrasti on aika paha, jos siellä on oikein. Vai otetaanko vielä Interin mukaan ja lämmitellään Päijät-Hämeen joukkueen nyt kuntoon? Että... Aivan. Sitä rikket-huutojen määrää, jos me annetaan niille tommonen helppo voitto alle ja itseluottamus pilviin. Tosiaan helppo voitto, mulla muuten meni tuo ohjain hajalle, niin mä en edes... Hävisitkö pelin? Ei, siis me pelattiin 3xpmllä in-house ja yhtäkkiä ohjaaja vaan lyö itsensä tai sopimuksensa irti, että me voitettiin vielä se peli. Ja sitten seuraava ottelu aloituksessa meikäläinen on silleen, että tää ei auto muuten liikoi enää mihinkään, voi helvetti. Se oli tarkkaan, vanhana näppäimistö hiirimiehenä voin kertoa, että näppissä hiiri on edelleen ihan validi vaihtoehto. No, mutta emme osaa pelata sille, että mä en tiedä edes, mistä se liikkuu eteenpäin, niin ei kannata lähteä niinku... Ja toisaalta Snake on selostamossa ja noin muut on tuolla kentällä. Totta. Eipä siinä, ei se näppäimistöä hiirikään, jos sillä on tottunut pelaamaan, niin onhan sekin ihan sinänsä validi. Täällä muuten tulee nyt informaatiota korvanappiin, että Koskella on 5 minuuttia vielä. Oottelua, että 200 megan netti ja silti laittaa hirveän hitaasti. Poppis huutelee, että hänellä on 6 minuuttia vielä jäljellä, että vaimo vei kaistat Netflixillä, että nyt on kyllä pohjoissa on meillä erittäin pahat ongelmat täällä. Niillä on sama vaimo kuin molemmilla ne kaistat. Tai sitten se on se kylä ainoa letku, kun tulee sinne. Se on yksi Netflix ja 2 Rocket-liigaa latausta käynnissä, niin se on aivan tukassa Pohjois-Suomessa se netti. Jep. Siellä on koko Pohjois-Suomen joukkue samalla netillä, niin heti kun siellä katsellaan vähän Netflixistä jotain muuta, niin... Se on faneille ongelmallinen tilanne, kun ei voi kannattaa joukkuetta muuten kuin paikan päällä olan ylitte, kun joukkue ei pysty pelaamaan. Sen takia se... Hetkinen, mulle näkyy striimissä, että seuraava ottelun alkuun 4.5 minuuttia. Ja se laitettiin uusi countdowni varmaan. Mä otin tästä Kosken 5 minuutin ajasta merkkipisteen. Jätkää kyllä aika optimisti, että... Mä en lupaa mitään, siihen tulee lukemaan kohta sen jälkeen, kun timeri on nollassa. Eikö siinä lukee pelkästään Koski kysymysmerkki sen jälkeen? Veikeli jo tuolla... Discordin chatin puolella huutelee, että kohta 2.d. Joo, kyllä tässä pohjoisen luihuset saa kohta 5 tupapistettä melkein jo tämmöisestä myöhästymisestä. Niin, ottelu alunperinhan piti olla jo 8, mutta sitten tuli informaatio, että meillä on patchit tulossa, jonka jälkeen sitten päätettiin, että myöhästetään tunnilla tätä ottelua. Nyt ollaan odoteltu melkein vartti tässä. Aika lailla muuten pelasti toi patchi Kosken, koska Koskihan olisi siis... Jos hän kerran heräs äsken, ja jos ei ottelun alku olisi siirretty, niin mies olisi vedellyt sikeitä tyytyvästi koko pelin ohitteen. Totta. Kävi pojalla pikku hillo. Koske on pistänyt Psioniksille viestiä, että hei, voitteko pistää päivityksiä ja tulemaan silloin 8 aikaa, että mä saan nukkua vähän pitempään. Ei tarvi kelloja laittaa herättämään. Totta. Ja melkein toimi, mutta ei ihan. Seuraava kerran sit osaa toteuttaa vielä se latauksenkin. Jep. Kai tässä voisi nyt aikaisen kuluksi, vaikka jos
linjoille on nyt saapunut semmoisia, kun tuolla on 36 henkeä katsomassa, niin se on jo 3 enemmän kuin mitä joukkueissa on pelaajia yhteensä, niin jos joku ei tiedä, niin sarja tosiaan pelataan eri maakuntien joukkueiden välillä, eikä pelataan round robinin perus alkusarja, josta putoaa 3 joukkuetta pois, ja sen jälkeen playoffit. Ensimmäinen ottelu on tässä nyt tosiaan alkamassa Pohjois-Suomen ja Päijät-Hämeen välillä. Lainausmerkeissä alkamassa. Niin, no siis se alkamassa ei päättynyt pisteeseen, vaan useampaan pisteeseen. Veikeli huutelee, että tulee vielä bänni Twitchiin tuosta Päijät-Hämeen vaakunasta. Snake, etkö sä sensuroinutkaan sitä? Muistuttaisin kuitenkin, että noita näkyy edelleen niin kuin Suomen teistössä, että ne on ihan julkisilla paikoilla esillä, että... Mun pitääkin käydä katsoa, mitä Päijät-Hämeen vaakunassa siis on. Olisit kiertänyt, kato silleen, vienyt jonkun webbikameran semmoista logokuvaamaan johonkin mettään, ja sitten sen jälkeen greenscreenillä se tohon kohtaan ruutua. Tää on live-kuva, ei tää oo tallenne. Where's your god now, Twitch? Oltsä kyselee chatissa, että onko tää nyt se kuuluisa Suomen toisiksi paras Rocket League-liiga? En tiedä, kun en oo yhtään peliä nähnyt vielä. Koski. Hei, Koski on Rocket League-pelissä mukaan. Kappas joo. Koski, no play. Mites se toinen, jolla patchi oli kesken vielä? Oli minuutti kauemmin, estimate. Niin olikin joo. Mut toisaalta Koski oli minuutin etuajassa. Ja nyt kun Koskikin on lopettanut latauksen, niin varmaan silläkin myös nopeudet nousi. Siellähän on kaista urku auki nyt sitten. Kyllä. Oltsu huutelee, että sori kolmanneksi paras. Että mitä? Meinaatko, että Nentai Masters, eikö Masters, mikä se oli? Voi niin, kertoa sen Masters-turvaksi selostaneena, että mä luulen, että sitä, se ei edes niinku sijoitu tässä Suomen parhaiten rakettiliikojen rankingissa. Mikä tää sarja oli? Näin vaan jonkun linkin siihen, että se oli joku pottikorin sarja. Joo, se oli todellinen pottikorin pohjanoteraus, siinä oli joku... Se oli enemmänkin tällainen pottikorin niin kuin ankkurisarja. Se oli semmoinen Joensuun nuorien toivojen viikonloppurykäsy yhdeltä istumalta 8 pelaajan 2v2 turnaus. No niin, me ollaan nyt varten. Kuitenkin lennot Joensuuhun ja... joo, oli pakko mennä paikan päälle selosta, ei voinut netti yli. Joensuuhun ei mene vielä nettiä, niin... No joo. Se olikin sit ainoa aeriali, mitä siinä turnauksessa nähtiin. Oltsu, jos sinä kuulet tämän, niin kaikella rakkaudella. Eikä se kuule. Edelleen. No niin, Poppis on Rocket League-pelissä mukana. Aha, 40 sekuntia. Huuto chatti. Saatiin nyt tuon kohta. Sinne striimiin näkymään. Mä luulen, että joku muu voisi ladata patchin vielä. Sillä aikaa, kun tätä patchia lataatiin, niin katsojamäärä tuplaantui. Niin mä luulen, että jos jatkaa samaa tahtia, niin kannattaa soittaa Psioniksille. Pistäkää. Mulla näkyy, että olisi 28 katsojaa, että ollaanko me menetetty 8. Mitä? En mä tiedä, katsoinko mä eri striimiä kuin sä, mutta... 45 näyttää. Ai, mulle ei se ole vaan päivittänyt sitten. Mm. Pohjois-Suomi matka on pitkä ja kivinen, mutta sieltä he astuu askiin. No niin, 9. No saatiin 10 pelaajaa. Hei, saatiin kaikki serverillekin. Ai herra estäs, ilmassa suuren urheilu, kunhan tuntuu. No niin. Mitä täällä tapahtuu? Tää on semmonen vaakuna liikattu. Yes! Loistavaa. Nyt on miehet virallisesti saatu askiin ja tosiaan 3 erää pelataan jokaisesta erävoitosta piste runkosarjataulukkoon ja 8 parasta joukkueet 11 menee runkosarjasta playoffeihin. Siellä ollaan ensimmäisenä Pohjois-Suomen, ei kun hetkinen, mulla oli heti joukkueet väärinpäin, kyllä Päijät-Hämeessä pelaa Kokki ja Koski pelaa tuolla, niin oikeinpäin. Eli Pohjois-Suomi lähtee painamaan ensimmäistä yli 5 sekuntia kestävää hyökkäystään, Koski siellä hieroo unihiakkaa, voi silmistä heittelee Pokkiin päin palloon, Nuppi ei pääse siitä pöllimään, on se lähtee seinän kautta nostamaan hyökkäystä toiseen suuntaan, mutta siellä on Poppis hyvin valmiina,
nyt on arkki on vähän uppeluksissa, siellä on Fokki loistava paikkaus. Poppis miettii, että miten tähän palloon pääsisi, mutta Fokki pistää hyvän pinchi ränni kautta pois omasta päädystään. Nyt siellä on 4 autoa samasta pallosta kamppailemassa kulmassa. Poppis lähtee pomppien kohti keskiviivaa, arkki on siellä blokkaamassa. Noppi tulee taustalta, hyvä syöttö sieltä kulmasta, Koskella on paikka siinä, mutta Fokki on lukenut tänne pois jo 2 päivää sitten. No on se Poppis 50-50 keskikentällä, Koski tulee hyvin takakarvaamaan, mistä pallo laitaa. Jälleen on 4 autoa tuolla samassa laidassa kamppailemassa, mutta Fokki sen lopulta käy seinältä hakemassa. Noppi pistää laidan kautta pois, pallo pelataan takaisin Pohjois-Suomen kulmaa. Siellä on Koski, hyvin pistää sitä arkin yli pallon, mutta Fokki on valmiina, pistää vähän löysää laukausta maalia kohden. Pallo jääkin erimään siihen keskikentän tuntumaan. Tässä on ihan hyvä vauhti pelissä päällä tällä hetkellä. Aika korkealentoista peliä. Äijäthän me on aloittanut hyvin, ennakkoon kuitenkin selkeästi heikompi joukkue, mutta se on jopa painetta tähän päälle, että katsotaan, no, onko meidän tasainen peli. Se voi nyt pakko olla, kyllä huomauttaa vielä tässä välissä Snakeillä. Vilautapas vähän tuota scoreboardia, koska tuolla on nyt ihan ihmeellisiä lukuja, että ei ole enää edes 10. Se on tämä uusi pistelaskujärjestelmä, jos tulee pisteitä myös osumista, eli ball chaseille lisää pisteitä. Se on kai tässä tämä joku idea. En tiedä, onko joku oikeasti toivonut tällaista. Meikäläisen lähtee MVP:t ihan käsistä jatkossa. 2 minuuttia on menty ja vielä ei ole Vaakunan liigassa maalia nähty, jos ei oteta mukaan 1v1 karsita turnausta. Kovin sitä on molempiin päihin tässä jo yritetty, mutta onnistumiset on jäänyt vielä uupumaan. Nyt lähtee Fokki komealla lennolla, mutta Koski ottaa tämän pois. On saatu Koskellekin 2 minuuttia riitti siihen, että kaikki sylinterit käy jälleen. Markki pistää sieltä kulmasta palloa keskelle, Nooppi on kuitenkin tämän hakemassa pois. Fokki pistää kulman kautta korkeata syöttöä maalille, Nooppi heittää pallon puolen kenttää. Lähtee itse perään, mutta ei ehdi ennen arkkia. Arkki heittää palloa kohti kulmaa, Poppis purkaa. On se puolikentässä vastaan. Ensimmäinen demo nähty. Ajassa 2.30. Nooppi, Nonsen, se kappailee keskiviivassa. Siitä Nooppi kuitenkin pallon nappaa kyytiin. Koski, vetopaikka on vähän on myöhässä tilanteessa. Nyt on arkki, ai! Siinä nähdään. Sieltä tulee ensimmäinen maali Vaakunan liikaa ja tämä merkataan Poppikselle. Kyllä, nyt se paine lyödään siellä Päijät-Hämeen joukkueessa sinne, missä sitä ei kestetä, eli Karkki jäi yksin maalille ja Poppiksen löysäkin löysempi laukaus oli riittävän tarkka ja lipui alakulmaan. Arkki vähän varasti, lähti hitumaan palloa kohden ja jätti maalin tyhjäksi, että jos olisi pysynyt viivalla, olisi torjunut kyllä. Jep. Joo, se ei ollut, se meni nyt vähän ehkä alkuhermostuneisuuden piikkiin vielä. Poppilta pikku paikka pääsi sinne Arkille, miehelle kuitenkin jaetaan vielä vastuuta, vaikka pikku lipsahdus pääsi käymäänkin. Fokki heittää palloa kulmaa. Siellä Koski, hyvä laukaus, lähtee vähän huonosta asennosta, mutta se torjutaan. Nonsen se poppaa palloa eteenpäin. Arkki nyt lähtee hyvin seinältä tähän palloon. Nooppi on kuitenkin siellä alla paikkaamassa. Koski, hyvä pitkä pallo sinne backboardiin. Nooppi ottaa sillä välin toisessa päädyssä yhden demon. Kosken veto on luokato, se menee ristikulmaan. Koski lähtee itse vielä kuljettamaan kohti alakertaa, mutta Arkki käy välissä pöllimässä pallon. Pallo ja Poppille keskiviivaan. Nyt lähtee Poppi hakemaan aerialia sieltä seinältä. Nähdäänkö ensimmäinen näitä tässä? Ei. Viimeinen kosketus on Fokkilla huono, pallo jää siihen miehen ja seinän väliin ja putoaa sinne maalin edustalle. Päijät-Häme painaa nyt Pohjois-Suomen päätyyn. Siellä yritetään susirajaa ylittää, mutta pallo vielä pelataan takaisin. Koski laukkoa, siellä Arkki nyt valmiina pistää Fokkille lapaa. Fokki lähtee sitä jatkamaan äärialilla, vie pallon puolen kenttään. Sen jälkeen tulee 2 miehen rintama vastaan, pallo lähtee seinälle. Arkki, hyvän näköinen laukaus, mutta vähän menee yli. Toiselta puolelta Fokki. Fokki ei aivan nyt onnistu sijoittamaan hyvän kohtaan palloa ja se torjutaan. Nyt on aivan tyhjä maali ja sieltä tulee paha virhe. Hieno syöttö. Koska paha harhasyöttö keskellä. Fokki otti sieltä hyvin tuon noobin pois ja Nonsen se pääsee laukomaan itselleen. Ja ensimmäisen maalin. Koski ei varmaan tiennyt, että siellä olisi oma ollut seinällä takana odottamassa. Me olisi ollut paremmassa asennossa ottaa huono kosketuksen ja siitä rangaista välittömästi. Ja yhteen. Alle minuutti ensimmäistä erää jäljellä ja tasatilanteessa mennään. Peli on ollut varsin tasasta tähän asti. Ja katsotaan nyt. Kumpikin maali on oikeastaan tullut tuommoisesta puolustuspään virheestä. Katsotaan missä vaiheessa nähdään sitten jotain uskomattomia yksilösuorituksia näiden puolustuspäin virheiden sijaan. Noopilla on C3 duelirankki, eli sieltä voi odottaa, että nähdäänkin jotain. Okei, itse odotan tuolta Fokkilta, että jos mies pääsisi joku yhden kerran tuolta seinältä irti ja lentoon, niin siinä saattaisi olla jotain hienoa käsillä, mutta toistaiseksi ei ole päässyt yrittämään kuin kerran, ja se jäi vähän torsoksi se yritys. No, hyvin,
hyvin tasapainottanut Päijät-Hämeen puolustuksia, et ei ole pahakaan hätä ollut. Totta. Viimeisiä sekunteja mennään ensimmäisestä erästä vai mennäänkö? Jatkoajalle siirrytään. Seuraavaan aloitukseen lähtee sieltä Fokki, saa vastaansa Noopin. Ensimmäinen erä tosiaan välittömästi jatkoajalle, eli näyttää siltä, että oikeat miehet on tähän turnaukseen karsiutunut. Pallo pelataan sinne Pohjois-Suomen kulmaan, sieltä lähtee Poppis purkamaan kulman kautta. Mielenkiintoisen pinchin ottaa pallo siellä laidassa. Fokki lähtee kuitenkin korkeuksista purkamaan tilannetta. Pallo jää edelleen tuonne Päijät-Hämeen päätyy pomppimaan. Nooppi pistää palloa takaisin kulmaan, arkki Nooppi. 50-50 pallo menee Päijät-Hämeen maalia kohden. Fokki ottaa kolmannen torjuntansa tähän erään. Poppis painaa välittömästi palloa takaisin kulmaan, mutta nyt on arkki siellä hyvin hereillä. Fokki jatkaa arkille eteen pallon, mutta arkki ei ennätä ennen Pohjois-Suomen puolustuslinjaa tähän. Koskella taas vähän vaikean näköistä, pallo jää sinne Pohjois-Suomen kulmaan. Poppiksen purku on huono, Fokki hyvä laukaus, mutta siellä on Nooppi välissä. Minuutti melkein menty tätä ensimmäisen erän jatkoaikaa. Koski jättää hyvin siihen Noopille, vielä voi syöttää takaisin Koskelle. Koske laukaus, mutta ei saa tarpeeksi voimaa tähän taakse. Ensimmäinen minuutti täyttyy nyt tästä jatkoerästä. Arkki aiku epäonnistui laukauksessa. Koski vähän hätiköi siinä, tuo pallo siihen oman maalin edustalle, mutta paikkaa kuitenkin virheensä. Fokki nousee taustalta hyökkäyksen mukaan, nyt on vähän kiire alakertaan, ei olekaan kun purku ei lähde kunnolla. Nonsa se palauttaa palloa Pohjois-Suomen päätyy. Nyt sitä kimmotellaan siinä puolessa välissä matkaa puoleen kenttään, jos tämä termi nyt on jollain tavalla validi. Koski lähtee kulmasta palloa purkamaan, Fokki pistää hyvin pallon takaisin siihen maaliin, lähtee itse blokkaamaan vielä, mutta ei ennätä tuon purun tielle. Nonsa se Noop kamppailevat siellä kulmassa. Nyt on Fokki ryöstää komeasti pallo, mutta Koski on kärppänä maalissa, ottaa hyvän torjunnan. Siinä oli Fokkin mahdollisesti paras maalipaikka tähän mennessä. Tässä ei kyllä itse kerkeä paljon chattia lueskelemaan. Järkyttävä tahti on pelissä ollut nyt koko tämän ottelun ajan. Todella tasaväkistä kokonaisuudessaan pelaaminen. Oi, kun tulee Fokkilta ohi laukaus ja sitten vielä ei ennätä oman reboundinsa. Nyt siellä hyppää koko Pohjois-Suomen joukkue tuon verran tielle ja se ei voi mahtua maaliin. Pallo tuu kuitenkin tuoda uudestaan maaliin. Oi, mikä flipperi. Taisi osua jopa tuohon Nooppiin, joka roikkui siellä tolpassa lopulta. En oikein tiedä, sen verran nopea tilanne oli. Oi, Poppis. Mitä tapahtuu Nonsenselle? Poppis tulee jälleen samanlainen maali kuin miehen ensimmäinen, aivan täysin varkain siitä maalin edestä. Mitäs siellä Nonsense? Ehti juuri kääntyä väärään suuntaan ja on liian syvällä maalissa. Siinä kun olisi laittanut jarrut pohjaan, niin olisi ottanut torjunnan, mutta ei lukenut, että tulee veto suoraan maalia kohde juuri sillä hetkellä. Jep. Pohjois-Suomi voittaa siis tämän ensimmäisen erän. Ja... Tiukkaa oli. Siellä laukaukset 9. Pohjois-Suomelle ja vastapuolella Päijät-Hämeellä 11 vetoa, eli Päijät-Hämeellä oli kova pommitus päällä, mutta Pohjois-Suomen 7 torjuntaa riitti, se on yksi enemmän kuin mitä Päijät-Hämeessä sai kasaan. Ja Lerre kommentoikin tuolla aiemmin, että ei kerkeä chattia lukea ollenkaan. Täällä on siis ollut keskustelua siitä, että paljonko tämä laatu selostaja maksaa, niin Poro TV:ltä tulee informaatio, että kuulemma Lerre maksaa noin 10 tunti siitä, että joku suostuu ottamaan hänet striiminsä. Mä en kyllä tiennyt tällaisesta diilistä, mutta kyllä tämä mulle kelpaa. Joo, se maksetaan vaan käteisellä sitten täällä paikan päällä, että tuu hakemaan. Chatissa tuli muuten hyvä kommentti, kun tuosta, että kamerasheikki vaikutti olevan päällä, että päivityksen perä. Ei, se oli vaan, peli oli vaan niin nopea temposta, että kaikki alle GC-rankkiset niin ei pysy silmät perässä. Niin se. Noni, mitä mä sanoin. No ei sitä, lähdetään seuraavaan erään. Millä eväillä tästä pitäisi Päijät-Hämeen lähteä nostamaan itseään voittoon tästä seuraavasta erästä? No tuossa Päijät-Häme pelaa yhtä hyvin kuin äsken, niin on ihan 50-50 peli, että ja samoilla lääkkeillä. Tulleekin on Fokille maalipaikka. Jep, Fokkilla niitä useampi tuossa siunaantui, mutta mies ei vielä onnistunut rankaisemaan. Oli kyllä kiistatta joukkueensa paras pelaaja, oli kentällä jatkuvasti näkyvin ja paikka oli hyvin muiden toimia, mutta ei päässyt nyt ihan tuohon maalinteomakuun vielä. Niin no, Fokki oli arkiksella, oli molemmilla paikka, jos olisi veto toiminut, niin olisi saanut voittomaali jatkoajalla, mutta ei vielä maistunut. Jep, se on pientä turnausjännitystä, kun kuitenkin ennakkoon ihan sinne kärkikahinoihin ränkätty Pohjois-Suomi on heti debyyttiottelussa vastassa, niin se on tietty paha paikka. Ja mitenkäs tässä nyt meni noitten varapelaajien suhteen? Oliko molemmissa joukkueissa nyt varapelaaja käytössä?
Päijät-Hämeellä on kaksi varapelaa. Niin joo, yhteensä yksi per joukkue. Joo, se ei ole edes varapelaaja ennakkoon, mutta nousi varapelaajaksi ja sitten vielä pelaavaan kokoonpanoon suoraan. Okei, okay. No hän on ollut sitten näytöt, on ilmeisesti ollut kovat. Joo, Pohjois-Suomen pelaaja on kaikki niinku perusjoukkueen pelaajia, tai ei ole varapelaajia siellä käytössä. Joo. Joo, tuolla kun siellä chatin puolella, että onko mulla uusi mikki käytössä, mutta ei todennäköisesti johtuu siitä, että meikäläisellä on aika vahva nuha, niin sitten ääni on vähän matalampi valmiiksi, niin se kaikuu hyvin täällä seinillä, niin sen takia vähän pientä tynnyriefektiä tässä. Ehkä täytyy ruveta jotain vilttejä ripustamaan seinille. Tai hommaamaan joku, heittää sukka tohon mikin päälle. No, keskitytään peliin. Jopa olla naamassa kiinni, mikki kuulostaa yhtäkkiä vähän kovemmalta. Sekin voi olla. Sieltä lähtee Arkin laukaus, Noppi on kuitenkin valmiina maalilla. Nyt on Onsensella aivan tyhjä maali edessä, Noppi uskomattoman torjunna. Suti pallo sinne oman maalin yläkulmaan vielä ja sen jälkeen pistää Pulsatilla pallon vielä yli puolen kentän. Poppis liitelee ohitse pallosta. Poppis on ollut jotenkin todella niin kuin, muuten on todella näkymätön, mutta sitten kun maali tarvitsee tehdä, niin mies on paikalla ja herra jeestas, mitä siellä maalinurkalla tapahtui äsken. Siellä oli nyt kyllä Pohjois-Suomella, oli koko raja auki siellä, mutta ei. Ei onnistuttu maalinteossa. Se on kyllä viheliäinen tilanne, kun pallo on siinä aivan maalivivassa kiinni ja auto on väärässä asennossa, eikä se ei saa käännyttyä. Koski lähtee nostamaan Pohjois-Suomen hyökkäystä, laidan kautta pistää itselle pallo eteen, yrittää flikkaa vielä, saa siitä ensimmäisen äijä ohi, mutta tolppaan kolahtaa, Poppis on taustalla. Kuitenkin vähän huono syöttöyritys häneltä, flokki purkaa toiseen sytä, pomppii vimmatusti pallo perään vielä Noopin kulmaan, mutta pallo jää jälkeen. Arkki otetaan pois kulmassa, Poppis pallo siihen keskiviivaan, mutta Nonsen se on siinä ensimmäisenä. Koskelle pallo siellä oman kenttä pois kulmassa, Pokki tulee blokkaamaan, Koski kuitenkin vie 50-50. Nyt siellä on aivan urku auki, Poppis lähtee lentämään, mutta ei ennätä pallon ennen Nonsensea. Nuoppi ja Arkki kamppailevat pallosta, se nousee sinne Päijät-Hämeen kenttäpuoliskon katorajaan, josta se Pokkin toimesta pelataan Pohjois-Suomeen. Koski lähtee tuomaan palloa yli puolen kentän, Nonsen se tulee vastaan, mutta Koski vie jälleen 50-50, hänellä on tänään hyvä lottopäivä. Noppi pistää pallon laidan kautta eteen, Koski hetkinen! Koskelta olikin ilmeisesti tuommoinen 200 IQ feikki tämä äskeinen pallo, oli lipua siitä vääjäämättä maaliin asti, mutta lopulta sinne ennätettiin väliin. Hyvä strateginen puolustuskuvio, seisovat peräkkäin kaverit ja Nonsense sieltä jälkimmäisenä onnistuu ottaa sen torjunnon. Jep, no siinä oli porrastus toimi, vaikka se ehkä ihan tarkoituksenmukainen ollutkaan tähän tilanteeseen nähden. Koski pistää hyvää sinne backboardin, Poppis ai kun menee nyt ohi. Nyt on molemmat joukkueet vähän möhlineet näitä maalipaikkoja. Ai ja just kun pääsit sanomasta. Jep, perinteinen jinksaus, sieltä tulee Nooppia, kimpoaa suoraan Arkista maaliin. Tuosta. Joo, ja tähtipelaaja Fogg vähän vielä panikoi, en tiedä olisiko ehtinyt jopa siihen. Ehkä ei. Luulen, että tuli niin yllättäen toi pinchi tosta, että ei kyllä, ei auta pelitunnit tuohon, jos ei ole oikeassa paikassa silloin, kun veto lähtee. Se oli ihan undoable. No, kuitenkin Pohjois-Suomi vie tällä maalilla itsensä jälleen johto-ottelussa. 50 sekkaa on tätä toista erää jäljellä ja ensimmäinen erähän meni jatkoajalla numeroin 2-1 juurikin Pohjois-Suomen leiri, joten hyvää alkua on turnaukselleen Pohjois-Suomi tässä nyt tekemässä. Tosin katsotaan nyt, että löytyisikö Päijät-Hämeestä vielä jotkut jostain Lahden getosta joku nostama joukkue vielä tässä tasoihin ja jatkoajalle. No sieltä Fokki purjehti komeasti, mutta ei käy tuuri kyllä nyt, ei käy ja Nonsensekaan ei saa reboundia lusikoitua maaliin. Sieltä tuodaan Poppiksen toimesta pallo yli puolen, ketä Fokki pistää pallo sinne kulmaan, mutta nyt alkaa kyllä kohta loppua sekunnit kellosta. Vielä siinä Fokkilla vetopaikka on, tämä menee ohi, olisi pakko osua. Fokki. Voi. Vielä se on hieman sumussa. Ja sieltä vielä. Oman maalin eteen. Koski näyttää, että tällä lailla puoli tuntia ollut vasta tässä hereillä ja silti on silmät sen verran auki, että tuon pistää maaliin ja 2-0. Mä vähän veikkaan, että Koski ei ole mitään nukkumassa ollut, vaan se on ollut terottamassa näitä neliapiloita ja mitä muita onnenkaluja siellä on. No, aika uskomatonta, että Päijät-Häme oli jopa parempi tuossa matsissa ja silti hävisivät. Joo, nyt ei kyllä palkittu. Jep, se varsinkin se ensimmäinen
Ensimmäinen Pohjois-Suomen maali oli melkoinen onnenkantamoinen. Oli siinä toisaalta Pohjois-Suomellakin paikkoja tehdä enemmän maaleja kuin tämä, mikä nyt oli lopputulos. Mut molemmilla joukkueilla pikkusen nyt takeltelee toi. Ja katsojat, älkää vielä karako, tässä on vielä kolmas erä tulossa, vaikka 2-0 peli onkin jo. Ja vaikka joukkueet olivat sitä mieltä, että voi lähteä. Ei vielä. Eli aina kolme erää pelataan ja jokainen erä voitto on yksi piste sarjataulukon runkosarjassa. Joo, nähtäisikö nyt sitä viimeinkin sitä Pohjois-Suomen dominointia? On voittanut 2 erää, vaikka Päijät-Häme on pistänyt hyvin kampoihin ja ollut jopa parempi osittain. Ennakkoon kuitenkin Pohjois-Suomi on kaikki vähintään Champi 3. Tosin Poppista en löytänyt, mutta... Ai. Nyt tulee ehkä ensimmäinen semmoinen tilanne, missä näkyy vähän tämä, että saattaa olla eri tason pelaaja. Arkki on aivan liian ylhäällä tuota vetoa varten ja ei ehdi alle enää. Kokonaisuudessaan ottelu on kyllä ollut huomattavan paljon tasaisempi kuin mitä ehkä ränkitään tai suoraan ymmärtää. Et tähän asti Päijät-Häme on ehkä pelannut sitten joko vähän ylitasoiselta tai sitten on vaan saatu joukkuepeli toimimaan niin hyvin, että ollaan kova luu. Mutta se ei paljon lämmitä, jos tulee 3-0 takkiin, niin kuin nyt näyttää. No ei. Varsinkin harmittavaista sinänsä, että se tulee näin pienellä marginaalilla. Et maaliero tällä hetkellä, no on se nyt 4-1, kun ne eivät äskeisen erään yhtään tehneet, mutta kyllä vetojen ja maalipaikkojen valossa ottelut on ollut kyllä äärimmäisen tasaisia. Nyt olisi Nonsensella paikka kaventaa, rimaa! Ja Fokkikin eikä millään tuuri. No, Fokkin olisi pitänyt vielä rähistä siihen perään survomaan pallon maaliin, mutta nyt ei kyllä väijät meitä tuuri on. Eikä voi laukoa noin paljon ohi. Ai. Siellä alkaa jo pientä pikkasen haisea turhautumiseltakin tuolla Päijät-Hämeen leirissä, kun helpoistakin paikoista vedetään noin paljon ohi. Haetaan vähän liian tarkkaa sijoitusta, vaikka nyt sitten riittäisi, että se pallo vaan maalia kohden saataisiin. Onko Päijät-Häme ollut pelaamassa, mutta pitämässä jotain treenileiriä Sääpandan luona? Että... No totta, aika monta ylärimaa ja tolppaa on kyllä kieltämättä tänään nähty heidän toimestaan, että se on hyvin mahdollista, että siellä on käyty vähän raahessa leirityksellä. Toisaalta ehkä voisi ajatella, että Pohjois-Suomen joukkue olisi ennemmin siellä käynyt, kun ovat maantieteellisesti vähän lähempänä, mutta peliotteita kun katsoo, niin tämä voisi olla ihan validi arvio. 1.5 minuuttia tätä viimeistä erää on takana ja kertaakaan ei ole tainnut olla vielä Pohjois-Suomi tappiolla ja sieltä tullaan. Lopulta menee poolshot maaliksi Poppikselle. Katsotaan nyt, miten tämä lopulta... Koskihan tästä siis maalin itselleen merkkauttaa, mutta tuossa... Jos ei käy Päijät-Hämeellä tuuri, niin kyllä Pohjois-Suomella nyt hiukan ehkä käy. Käy välillä hetki. Ai. Poppis haistaa nämä maalitilanteet jollain lailla. Kyllä. Viimeksi ei saanut palkkiota siitä, mutta nyt taas ilman maalia. Mikäs Nonsensen pelitaso olikaan katsoen? Millä tasolla on vielä validia ajaa ohi aloituksessa? Arkki on D3 ja Nonsense kuitenkin hävisi duelissa Arkille, niin luulisin kyllä, että Nonsense oli tsemppitason pelaaja, mutta joo, ihan mutu arvio. No ehkä hän on sitten jonkinnäköinen tällainen pelirakennusspesialisti eikä niinkään aloittaja. Sieltä jää pallo, nyt tulee 3-0 vastaan Pohjois-Suomen joukkoja, mutta kaikki ovat niin epäitsekkäitä, että kukaan ei mene laukomaan. Sen jälkeen Arkki ottaa vielä kolmannen pelaajan pois ja sen jälkeen pallon matkansa lähtee toiseen suuntaan. 2.5 minuuttia tätä kolmatta erää vielä jäljellä, 3-0 Pohjois-Suomi ottelua tällä hetkellä johtaa, Poki pistää suoraan päin noppia, Poppis painaa palloa sinne päätyseinään vielä, pääseekö itse jatkamaan, ei pääse kyllä Nonsensekaan. Nyt on jotenkin pelin taso tähän kolmanteen erään hieman laskenut, 2 ensimmäistä erää oli todella hyvä peliä, mutta nyt on jotenkin vähän vauhti pudonnut ja miehet lannistuneet. Nyt tulee Nonsense hyvin sieltä taustalta. Pokki pistää nyt se pallo häkkiin ja nyt Hokki pistää. Tuosta ei enää erehdy, tuli niin hyvä reboundi hänelle, että saa maalihanansa tässä auki. Tähän asti Päijät-Häme on paukutellut silleen, että Fokki laukoo ensimmäisen laukauksen ja sitten Nonsense tai Arkkis yrittää paikata sitä. Ei ole onnistunut, mutta tällä kertaa, tai tällaisella tavalla sitten, kun pistetään joku muu laukomaan ja Fokki korjaa, niin sillä saadaan jopa tuloksia. Joo, osat vaihtuu. Ai, kun tulee Arkilla vaarallinen ohimeno siellä. Fokki joutuu paikkaamaan vaikeasta asennosta, mutta Nonsense hyvin siitä vie vielä kakkosmieheltä pallo pois. Noppi.
vähän onnenkanta voisi olla ottaa arkin pois tilanteesta. Fokki pistää purkua, eli puolen kentän koski tulee väkevästi tähän vastaan, pistää pallon kulmaa. Arkki lähtee seinältä palloa hakemaan, pistää sitä vähän eteenpäin, siellä on kuitenkin poppis valmiina, pistää päätös ennen kautta siihen koskelle. Koski hakee nyt vähän mielenkiintoista takapassia tuosta, yrittää saada arkin ohi palloa, mutta ei onnistu, Fokki purkaa. Arkki lähtee pomppimaan perään, mutta Koski keilaa hänet pois ja nyt on nonsense aivan jousessa ja Poppiksen purku sieltä omasta päädystä lipuu 5-3 maalin alanurkkaa ja jossain kaukana taivaanrannassa kuuluu, kun huudetaan, että meet väestöön. Poppis ottaa itselleen vaakunnan liigan ensimmäisen hattotempu. Kyllä, ja sen jälkeen yhden päänahankin, mutta se ei kyllä riittää se sittenkin, kun mies ajellaan siihen palloon ja pallon mukanaan ottaa siihen tolppaan ja koittaa lähteä rakentamaan peliä toiseen suuntaan. Vielä ei kuitenkaan Pohjois-Suomen päädystä pois päästä. Tässä nyt aikamoinen kiirepäijät Hämeellä alkaa tulemaan, jos haluavat vielä rinnalle ja ohi tässä erässä. Jokainen eräpistehän olisi varsin tärkeää ottaa. Vitsi, mikä torjunta Fokkilta ottaa siinä backflipillä. Tosiaan kolme joukkuetta vaan 11 putoaa tähän alkusarjaan, niin vaikka 3-0 turpaan ottaisikin, niin ei se mikään katastrofi vielä ole, mutta vanhat merkit pitävät paikkansa, niin jokainen erävoitto on erittäin tärkeä sitten loppukaudesta. Inter C, mitenkä tuo Päijät-Hämeen sijoitus oli siinä sun analyysissä, mä en nyt muista ulkoa. 7-8. Eli juuri siellä playoff-rajan kinttaalla. Kyllä. Ja se oli tosiaan ilman näitä varapelaajia. Joo, Pohjois-Suomi oli ennakkoon. Se nyt ihan väärin nähnyt, niin haisi vähän sen omalta maalilta. Nuoppi pistää siitä kattorännin kautta pallon maalille ja nun sen se painaa komeasti 8-7 pallon omaan maaliin. Ilmeisesti päätti nyt hakea näitä onnistumisen kokemuksia jostain, kun vasta toisen pääty niitä on ollut vaikea saada. Niin valmistautuu seuraavaan otteluun jo. Eipä tässä 5-1 numerot taulussa korjaan. No on ne vielä 5-1. Toivottavasti Päijät-Häme ei tipu maalierolla pois pudotuspeleistä. No joo, tämä nyt maalaa vähän rumaa kuvaa tämä ensimmäinen ottelu. Ennen tätä eräähän maaliero oli 4-1 ja nyt siellä on sitten tämän jälkeen maaliero on tällä hetkellä 9-2. Pieni pinssi siitä Foggilta. Joo, kyllä Foggilla on. Hienoja väläytyksiä Foggi saanut tässä aikaiseksi, mutta en tiedä, onko yhden maalin on tainnut tehdä. Joukkueensa ensimmäisen maalin viimeisteli juurikin tuo nonsense ensimmäisessä erässä ja nonsense. Toinen. Nyt ei tehnyt maalia, mutta syötti toisen. Nähtäisikö brasilit? Haetaan äkkiä jostain rimakauhu kentälle, niin kyllä aloituksesta voidaan maalia tehdä. 1 sekuntia kello on tosiaan vielä. Pohjois-Suomi johtaa tätä viimeistä erämaaliin 6-1 ja on 2 edellistäkin erää vienyt. Oletettavasti vie tämänkin noin. Eli Pohjois-Suomi suoraan eri 3-0. Päijät-Häme poljettiin nyt suohon ja siirtyvät siis kiistattomaan turnauskärkeen, koska tämä on ainoa ottelu, mitä turnausta on pelattu. Viimeisen erään hattutemppu Poppikselta. Joo, vaikka Päijät-Häme hävisikin 3-0, niin ekat 2 peliä oli kyllä yllättävän hyvä. Tosiaan 2 varapelaajalla. Niin ei ehkä tämä tulos nyt kuvaa sitä, että miten hyvin pelasi siihen nähden. Joo, kyllä siis 2 ekaa erää oli ihan kiistatta kyllä hyvinkin tasaisessa tasoissa Pohjois-Suomen joukkueen kanssa, että se vaan viimeistely vähän ontui. Että jos muutama niistä NS-varmoista paikoista, mitkä nyt möhlittiin, oltaisiin tehty, niin peli olisi ollut ihan erinäköinen. Tuolla chatissa kyselläänkin, että onko täällä haastatteluja. Kyllähän me voitaisiin jatkaa perinteitä tuolta. Otetaan sieltä vaikka Pohjois-Suomen joukkue. Siellä on koppiin. Ei kerkeä, nämä vaan siirretään tänne. Ja. Pohjois-Suomen joukkue. Onneksi olkoon Vaakunnan liigan ensimmäisen ottelun voitosta. Mitkä on fiilikset? Ihan hyvät. Oli se. Ei siinä ollut paljon haastetta. 2 minuutin jatkoajan jälkeen, niin se oli jo voitto.
just heräsin, oikein vielä tajua mistään mitään. No, meinasin just kysyä koskien, mitä kello on. En mä tiedä, on se vissi, en mä tiedä. En katso. Mä luulin, että se on 800 peliä, mä luulin, että mä oon tullut pommi. Mä tulin sille hitaasti koneelle, että 9, 2 oli 9 vai 1 oli 9. Joo, siis ottelu siirrettiin 8-9 ihan vaan sen takia, että Rocket Leaguelle tuli nuo pätsipäivitykset. Niin se näköjään pelasti sitten sut. Ei, minua varten siirrettiin. Lerne analyysi oli siis oikeassa. No niin, ensimmäinen ottelu on tosissaan taputeltu. 3-0 voitto Pohjois-Suomelle ja tällä hetkellä pistetilastojen ykköspaikka. Oi, oi, oi. Kyllä, voi pääsee nauttimaan nyt tästä. Mites tästä eteenpäin sitten, miten, millaisen herätyskello ajattelitte Koskelle joukkueen kasvaneesta tämmöisestä sponsoribudjetista hankkia, ettei ei voi olettaa, että joka ottelu ennen sattuu patchi tulemaan linjoille just niin, ettei käy mitään nolosti. Ei ainakaan aurinkokello. En tietysti. Pitäisikö se WhatsApp laittaa tai jotain? Mikä ei mitään. Edistyksellistä ajatusta. Se on aika tehokas kyllä. No niin, eikä eipä tässä siinä muuta. Että ei siinä, päästään pojat nauttimaan kuohujuomia ensimmäisestä voitetusta ottelusta ja katkaistaan me striimi tähän ja palataan asiaan. 8. päivä lauantaina on tiedossa taas seuraavaa striimin tynkää. Itse asiassa kuulin vähän huhua, että siellä saattaa olla jo 6. päivä. Jaha. Pelejä. Ainakin tällaista on, niin kuin tuolla kapteenien kanavalla on ollut puhetta, että onnistuuko 6. päivä. Että lauantaina on kyllä tulossa pelejä varmasti, mutta niitä otteluita saattaa olla tulossa aiemmin. Eli siis tänä vuonna Suomen katsotuin TV-lähetys ei tule olemaan itsenäisyyspäivän vastaanotto, vaan vaakunali. Ei mitään. Kiitoksia katsojille, kiitoksia pelaajille. Tämä on meidän puolesta. Se on moro. Moro. Moro.